Näin menikin alakloppiin vähän. Siinähän mättä ylös. Oli jah. Siinä kukkusin väljapuolella, jos sinun puolella. Ai jaa, nyt on leikit. Oi! Tää. Elläkö vähänkin minun korvasta mieskin nokkelihaa? Wees lijk! Ik heb super gedaan. Lijkt er nog wel eens. Kuvaan voisit päästävät. No? Oi! Minä. Näin. Kiistäks minä? Thank you.